Oikein hyvä, että pääsit tulemaan. Kiitos, ilo on minun puolella. Ole hyvä, istu. No, meilläpä taitaa sitten huolet ollakin vähäksi aikaa poissa. Luulenpa, että pitemmäksikin aikaa. No sepä hyvä. Mutta sehän on painava. No mutta kattele rauhassa, niin jos minä käyn tuossa parvekkeella sikaarin polttamassa. No, joo. Ihan tässä karvat nousee pystyyn. Epäilemättä. Oi, Kylläpä helpotti. No hyvä kun kelepas. Eiköhän lähetä kaljalle. No mikä ettei.